Tulppaanien hoito on helppoa. Leikkaa ensin muutaman sentin pala varresta pois. Laita tulppaanit viileään veteen. Älä poista tulppaanin ympärillä olevaa käärettä. Anna tulppaanien olla täällä noin tunti pari. Poista tulppaanin ympäriltä kääre ja asettele tulppaanit maljakkoon. Leikkaa tulppaanin varresta pala pois ja vaihda vesi päivän parin välein. Sijoita tulppaanit viileään paikkaan yöksi. Äläkä laita päivällä niitä auringonpaisteeseen. Näillä ohjeilla saat säilymään tulppaanit kauniina pitkään.